Arvoisa herra puhemies. Portugali-paketin yhteydessä on puhuttu paljon vastuunkannosta ja solidaarisuudesta. On korostettu sitä, että Euroopan katseet ovat kohdistuneet Suomeen. Pakettia on markkinoitu suomalaisille veronmaksajille vetämällä siitä narusta, josta aina ennenkin on menestyksekkäästi vedelty. Mitä meistä ajatellaan ulkomailla? Mitä meistä ajatellaan ulkomailla? On tietenkin totta, että Etelä-Euroopan holtitonta taloudenpitoa harrastaneet poliitikot ja heitä rahoittaneet ranskalaiset ja saksalaiset pankit odottavat kärsimättömästi Suomea mukaan maksutalkoisiin. Kolikolla on kuitenkin toinenkin puoli. Eurooppa on täynnä tavallisia veronmaksajia, jotka toivovat, että jollakin jäsenmaalla olisi uskallusta ja rohkeutta irtisanoutua tästä hulluudesta, koska yhden lipeäminen lisäisi painetta heidän omia päätöksentekijöitään kohtaan. Ja juuri tätä kyseiset päätöksentekijät kuollakseen pelkäävät. Muillakin kuin suomalaisilla veronmaksajilla on nimittäin vaikeuksia ymmärtää sellaista markkinataloutta, jossa sijoittaja kerää voitot, mutta veronmaksaja kantaa riskin ja maksaa tappiot. On itse asiassa hyvin kuvaavaa, että tällaisen järjestelyn taakse saadaan Suomessa niin kokoomus kuin vasemmistoliitto. Onhan siinä ainakin puolet kapitalismia ja samalla ainakin puolet kommunismia. Paikallaan on myös kysyä, kenelle tässä ollaan solidaarisia. Ei ainakaan Portugalin kansalle. Se maksaa tästä järjestelystä julkisen sektorin leikkauksina, työttömyytenä ja kansallisomaisuuden myyntinä. Me emme ole pelastamassa edes etelä-eurooppalaisten hyvinvointia, vaan heidän vastuuttomien päättäjiensä kasvoja ja poliittista tulevaisuutta sekä tietenkin mainittujen ranskalaisten ja saksalaisten pankkien rahoja. Tämä pelastusoperaatio on rahansiirto tavallisten eurooppalaisten kukkarosta pankkien taseisiin. Arvoisa puhemies, hyvät kollegat. Portugali-paketti sattui Suomessa sopivasti vaalien yhteyteen. Tämänhetkistä poliittista tilannettamme voitaisiin parhaiten luonnehtia demokratian kriisiksi. Kuluneet viikot ovat olleet ennen näkemätöntä takinkäännön, vaalilupausten rikkomisen ja kaksinaismoralismin spektaakkelia. Kenpä ei muistaisi sitä huutoa ja ihokkaiden repimistä, kun vihjattiin, että perussuomalaiset saattaisivat olla valmiita keskustelemaan Portugali-paketista. Takinkääntöä, äänestäjien pettämistä. Kun sosiaalidemokraatit sitten tekivät 180 asteen käännöksen, ei pihaustakaan. Sen sijaan perussuomalaisia syytettiin vastuunpakoilusta, kun se piti kiinni siitä, mitä oli vaalien alla julistanut. Kukapa ei muistaisi sitä kiljumista ja älämölöä, kun vihjattiin, että perussuomalaiset saattaisivat lähteä hallitukseen ja äänestää erivapaudella Portugali-pakettia vastaan. Kikkailua, demokratian halventamista. Kun vasemmistoliitto sitten teki juuri tämän tempun, haudan hiljaisuus. Voidaan sanoa, että äänestäjän kuluttajasuoja ei ole parhaalla mahdollisella tolalla. Mutta arvoisat poissa olevat kollegat siellä vasemmalla, te löydätte nämä temput vielä edestänne. Portugalin hallitus ja Euroopan pankit eivät äänestä Suomen tulevissakaan vaaleissa. Kiitos. Edustaja Soukola.